Tiesittekö, että aikoinaan oli mies, joka hiippaili kuningatar Elisabetin makuuhuoneeseen keskellä yötä? Elä viitti. Totta se on. Mutta ennen kuin mennään siihen ja muihin mielenkiintoisiin aiheisiin, niin tämä on Elä viitti -podcast. Tiesit sä ton pikku infon? Kuulostaa hullut, mutta totta se on. Mä luin just siitä, kun selasin Wikipediaa. Elä viitti. Tämä on Eläviitti-podcast, jossa me kolme tavista sivistetään toisiamme mielenkiintoisimmilla artikkeleilla, mitä Wikipediasta löytyy. Seurassani tänään totta kai Vallilan Minecraft-velho, Suomi-tuben Labradorin noutaja Konsta motherfucking Saaja. Ja totta kai messissä myös multitalentti, etutöölön kärttyisin mies, Olli Litmanen. Ja minä olen the champion of the world in Finnish rap, blah blah blah, you know the rest. Jonathan Väisänen. Se on justiinsa näin. Tämä podcast on kuunneltavissa Spotifyssa, YouTubessa ja Apple Musicissa. No niin. Sielläpä siellä. Mutta El Polonen, Ossi Polonen, Skandinaavia epäonnisen mies, on tutkinut meidän Instagram Direct Message -boksia. Ja arvatkaa, mitä sieltä on löytynyt. Lukijoiden lähettämiä mielenkiintoisia aiheita. Oi voi voi. Ja Polonen on tähänkin jaksoon napannut meille yhden, niin käykö kuuntelemaan? Käy. Mennään suoraan sinne. No nyt se just soittaa se Polonen. Haloo, se on Polonen täällä, terve. No terve, terve. Joo, Joni oli pistänyt viestiä tämmöisestä ihmeellistä termistä, että tieskenään tästä ja mä en tiennyt ja mä paneuduin asiaa, niin termi aponia on antiikin filosofian termi, joka tarkoittaa kärsimyksen puuttumista. Elikkä se on niinku ruumiillisen nautinnon huippu. Tätä termiä kohti haluan itsekin mennä, joten ajattelin lähteä ulkomaille. Näitä ääniviestejä taitaa tulla nyt vähän tässä myöhemmin, niin katsotaan äijät lomien jälkeen. Ääniviesteistä en tiedä, mitä hän puhuu, koska puhelimessa tässä oltiin. Kiitos Polonen. aponia, oliko se? Siltä se kuulostaa. Aponia. Kärsimyksen puute. Se on kyllä semmoinen termi, en ole tiennyt, että semmoinen on mahdollista. Mutta jos sulla on niinku, jos et sä voi kärsiä, etkä sä niinku koe niitä huonoja hetkiä elämässä, niin onko ne huiput sitten niinkään huippuja? No tätä mä mietin, kun mä katsoin Himymiä tuossa pari päivästä ja Barney Stinson sanoi semmoisen ehdotuksen Tedille, että tästä lähtien tehdään semmoinen elämänmuutos, että jokainen ilta on legendaarinen. Että joka ilta tehdään jotakin sairasta ja Ted sanoi, että jos näin on tilanne, niin silloin mikään ilta ei ole legendaarinen enää. Mm, se on just näin. No asetat tavallaan ne dopamiiniriman tonne jonnekin ja sitten sä et pääse sinne. Kyllä. Mm. Mutta mä en tiedä, onko tuo nyt semmoinen niinku yksi tila vaan, missä oot, eikä semmoinen yleinen elämä, vaan siis silleen yksi tilanne, että jossain hetkessä sä löydät sen aponian. En tiedä. En tiedä. Mutta kai me sitä kaikki tällä planeetalla koitetaan niinku löytää. Kärsimyksen puutetta. Kyllä. Tämä on kärsimyksen puute. On. Siinä biisi-idea. Hyvin rytmitetty kyllä. On. Kyllä. Joillekin biisi-idea siitä, mutta ideosta puheen ollen, mulla olisi idea. No. Mä haluaisin sivistää meidän ihmisiä mielenkiintoisella podcast-aiheella. Anna tulla, Joonatan. Elä viitti! No niin, eli tämä aihe on British Airwaysin lento 5390. Oi, oi, oi. No niin, britit, mitä te olette menneet möhlimään? Ne ei ole möhlinyt, tai on ne möhlinyt vähäsen, mutta ei niinkään. Siis homman nimihan on se, että lentoonnettomuudethan on ihmisten semmoinen yksi iso niin kuin kiinnostuksen kohde. Siihen pisteeseen, että on paljon niin kuin tämmöisiä dokumentteja, lentoturmatutkinnat ja vastaavat. Ja olen aika varma, että tekin olette joskus ollut aiheesta kiinnostuneet. Mm, ehdottomasti. Totta kai. Ne on mielenkiintoisia. Tuo lentoilmailu on erittäin mielenkiintoinen ala ja laji. Ja haluaisin kertoa siitä tämän yhden lennon muodossa. Eli rutiinilento 1990. Lento lenteli Oxfordshiren yllä tuolla Briteissä. Se oli menossa siis Englannista Malagaan. Okei. Okay. Joo, hätämiikka saattaisi sanoa, että... Joo, kyllä mä tiedän, mitä se voi sanoa. Ei tarvitse kertoa. No, okei. Mutta joo, rutiinihomma. Mutta sitten kun oltiin 5 kilometrin korkeudessa, alettiin valmistautua ruokatarjoiluun. Siinä pilotti otti vähän turvavyötä irrotti ja äijät otti vähän mukavamman asennon ja autopilotti päälle. Mm. Lentoemänät lähti kävelemään ja vähän tarjoilemaan meal servicea matkustajille ja
Yksi lentoemäntä, Nigel Ogden, käveli sinne kokpittiin, eli ohjaamoon, ja kuulu iso paukahdus. Kabayang. Kuulikin sieltä kabayan. Tuo kuulostaa jotenkin mausteelta. Kabayan pippuri. Puoliteellut kyllä sitä kabayan pippuria. Sä tiedät, että jos kuuluu kabayan, niin se ei tiedä hyvää, jos sä oot lentokoneessa. Ei todellakaan. Ei tosi. Kävi nimittäin silleen, että sen ohjaamon vasen niin kuin etutuulilasi säpälöityi. Ja siitä kuuluu kabayan. Siitä kuuluu kabayan. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Ja meillä nyt oli siis tämmönen epäonninen pilotti. Polo. Joka oli ottanut turvavyön pois. Okei. Voisi olla Ossi Palonen vaikkapa, mutta ei ollut Ossi Palonen. Imasko se sen sinne? Ennen kuin lähdetään imemiseen, niin kerrotaan tilanne. Eli kun tämä tuulilasi rämähti, niin lentäjät oli heti silleen, ei vitsi, meidän täytyy tehdä hätälaskeutuminen ja meidän täytyy kuuluttaa matkustamolle, että hei, menkääpä hyvää asentoa, että tehdään hätälaskuja ja näin poispäin. Ja tavaroita alkoi lentelee siitä ikkunasta ulos ja ne koitti kaikkea irtaimistoa laittaa talteen ja mutta sitten tämä meidän lentäjä lensi siitä ovesta myös, tai siitä tuulilasista. Oi, oi. Mutta sen jalat tarrautui niihin lento, tiettäkö, niihin ohjauspaneeleihin. Joo, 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 joo. Niin sen jalat takertui niihin. Sitä on suoraan leffasta. Tämä on suoraan leffasta. Sen jalat takertui niihin, ja ne, se samalla siitä laittoi autopilotin vahingossa pois, lentokone lähti laskeutumaan, ja kaikenlaista pientä hurjaa. Ja oh, shit. Ja sitten sieltä myös matkustamon puolelta lensi tavaraa sinne kokpittiin. Oh shit. Eli se paine on aivan järjetön, se veto, mikä sieltä tulee sieltä ikkunasta. Niin, koska ulkona ei ole, siellä on ohuempaa ilmaa, niin se raskaampi ilma pyrkii pois sieltä lentokoneesta. Kyllä. Ja koska tällä lennolla ei ollut kaikille matkustajille tarpeeksi niin kuin tämmöisiä happisäiliöitä, koska sehän paine laskee ihan vitusti, niin se lentäjä päätti ruveta tekeen nopeaa laskeutumista, että päästään maanpinnalle. Mitä se jalakoilla vai? Ei, vaan siis siinä oli niinku, teikö 3-4 tyyppiä on perämiestä ja niinku 3-4 siis mitä? Aika iso cockpit. Siis kuinka monta siellä oli siellä? No siis kun lento lähtee, niin siinä on 2 tyyppiä aina. Joo. No mistä ne 2 muuta tuli? Toinen lensi pihalle, sitten siellä on sitä perämiestä ja tiedätkö tämmöistä siellä saattaa jossakin chillailla. Ja tiedätkö pitkä lento Briteistä Espanjaan. Aa niin ja niin ja niin ja siellä on aivan, joo, se niin kuin vaihtelee sitä pilottia. Joo. No mutta siellä oli sitten nämä tyypit, siellä oli ihan hullu häslingi. Kato, just meet lattialle, vittu. Vittu konstaa. Mä oon käyn pyyhkimässä, mutta jatka vaan. No niin, eli homman nimi on siis se, että ne ilmoitti sinne lennonjohtoon, että hei, meidän täytyy tulla. Ne ei saanut sieltä vastausta. Ja sillä aikaa siinä vieressä, kun yksi lentää, niin toinen piti jaloista sitä äijää, joka hakkasi sitä lentokoneeseen. Siis se yläkroppa vaan hakkasi sitä lentokoneen seinään. Ai saa. Sillä oli niinku tyyliin nilkat siellä koneessa. Eh. Ja koko muu kroppa niinku ulkopuolella koneesta. Ja onhan tuo ihan sairasta. Niin se on ollut semmoisen, se on näyttänyt samalta kuin ne jenkeissä on niin kuin semmoisessa huoltoasemien pihossa on semmoisia helvetin isoja hahmoja. Just hauska, että sanoit, niin se näytti just siltä ihan oikeasti. Ja se oli koko ajan liikkunut vähän kauemmas sieltä tavallaan ohjaamosta ja sen pää hakkas vitusti sitä lentokonetta vasten. Se on ollut tajuissa. Eikä se ole voinut olla. Kuunnakapa tätä. Se henkilökunta ajatteli, että se on kuollut ja mietti, että päästetään nyt irti. Et se helpottaa meidän työtä, jos me annetaan mennä. Kun ne ei saanut sitä vedettyä takaisin sisälle, se oli mahdoton tehtävä. Mm. Niin, mutta se lentäjä, Atkinson, joka siinä lensi sitä konetta, se sanoi, että te pidätte kiinni siitä. Arvatkaa miksi? Mm. No miksi? Kyllä te tiedätte. Nyt se ei lennä pois. Niin, ettei kaveri kuole. Joo. Ei, vaan sen takia, että se ei lennä moottoriin ja lentokone menee rikki. Kyllä. Ovelaa. Kyllä. Me ei välitetty enää siitä kaverista. Se oli meille yhtä kuin kuollut. Joo. Mutta me ei päästetty irti, ettei se lentäisi siihen. Mä näytän tässä välissä, miltä se näytti kutakuinkin. Onko sitä kuvaa? Mitä? Tää on luotu kuva. Niin. Mutta tälleen. Ei hassumpi. Ei hassumpi. Niin, eli se vaan on tuolta ulos tuolta koneesta. Kyllä. Aika karu. Mut sit se sai vastauksen se Atkinson, joka lensi konetta. niin kuka tuo kuva on ottanut? kuka sattuu olemaan just silloin paikalla? Alienit.
Ne sai Southampton Airportille luvan laskeutua, ja sitten kun ne laskeutui, niin ne päästi sen, tai nykäsi sen äijän takaisin sisään, ja se selvisi paleltumalla, parilla mustelmilla, shokilla, ja pikkumurtumilla oikeaan käteen ja vasempaan peukaloon. Aika niin kuin vähällä päässyt kuitenkin. Se selvisi siitä. Kyllä, sillä oli frostbite, eli niin kuin paleltumaa tai semmoista, niin kuin mikä pakkasen purema meillä Suomessa, mutta siis silleen oikea paleltuminen naamassa. Vähän oli olkapää myös ehkä sijoiltaan, ja sitten sillä tuli iso PTSD siitä, mutta ei mitään niin kuin tavallaan semmoisia isoja fyysisiä ongelmia. Ja sitten siitä tuli, sai vähän palkintoja, se Atkinson ja ne muut henkilökunnan jäsenet, se lentoemäntä sun muut, niin sai semmoiset arvomerkit tai palkinnot hyvästä toiminnasta tuolla ilmassa ja näin poispäin. Okei. Mutta ihan pirun hullu, että se oli tosi pitkä aika, ne vaan piti jalasta kiinni, kun kaveri lensi siellä ilmassa. Aika hurja. Mitäköhän sillä on kulkenut päässä siinä vaiheessa? Mä veikkaan, että sillä ei hirveästi ainakin ole kulkenut päässä. Vaikea kuvitella, että se on ollut tajuissaan. Ei se ole voinut olla. Mutta sitä ei niinku kerrottu, että mistä se oli tullut se, niinku, se siihen tuulilla se serre. No siis tuolla jos teitä kiinnostaa, niin Wikipedia, ei, se oli jotakin probleemaa siinä koneessa, mutta jos teitä kiinnostaa, niin Wikipediasta löytyy. Mun mielestä ne itse ongelmat nyt ei ole niin mielenkiintoisia, vaan tuo itse tapahtuma, mutta jotakin ongelmaa siinä koneessa. Ja sitten kun paine oli tosi kova, niin sit se tavallaan hajosi siitä se ikkuna. Mutta sitä voitte käydä tutkimassa itse. Mutta tosi mielenkiintoinen, ja varmaan kun nämä heräät sairaalasta, niin varmaan semmoinen fiilis, että oho, miten vitussa mä oon elossa. Niin viimeisemmät muistot on, kun nämä lennät lentokoneen ikkunasta ulos. Viiden kilometrin korkeudessa. Turvavyöllä olisi selvinnyt. Kyllä. Mahdollisesti. Oiskin, mutta se oli just irrottanut sen. Joo. Semmosta. Okei, semmonen. Konsta näyttää siltä, että se haluaa nyt sivistää kansaa ihan olan takaa. Niin se on valmis. Haluatko sä ruveta kertomaan? Enä viitti! Joo, sä kerroit tuosta pilottimiehestä, niin mä kerron nyt teille toisesta miehestä, joka on myös itse asiassa britti. Tämä on Michael Fagan. Eikä ole. Lähdään siitä liikkeelle, että tuo ei ole britti. Tuo ei ole britti. Okei, no mutta se kuitenkin on syntynyt Lontoossa. Mikä sen niin nimi on? Michael Fagan. Miksi sä käänsit niin tuommoisen aksentin päälle, kun alkoit? Ai Michael Fagan? No se on Michael Fagan. Mutta miksi sä Fagan? No miten sitten? Fagan. Fagan. En mä tiedä, että on se Fagan. Fagan. En usko, että se on Fagan. No niin, Michael Fagan. Syntyi siis vuonna 1948 Lontoossa. Elikkä... Oliko se siinä sitten? Ei ole, mutta tämä niinku... Se oli mielenkiintoinen. Hyvä, kiitos. Kiitos kanstalle. Ei mitään, eli tosiaan, mennäänkö sitten Olli aiheeseen? Joo. No ei, kyllä se Michael Fagan, se tuli tunnetuksi muutamasta tempauksesta, mitä se teki elämänsä aikana. Nimittäin, no, nimittäin 1982 tämä Fagan tunkeutui Buckinghamin palatsiin. Aha, okei. Eli sinne kuningattaren linnaan. Ja mä oon kerran käynyt sinne pihalla seisoon, ja ne vartijat ei ole hirveän iloisen näköisiä. Että sinne ei varmaan helppoa ole niin kuin päästä. Siinä on varmaan vaikea, niin kuin musta tuntuu, että niin kuin, niillä on vaikein kertoa minkään näköisiä vitsejä niille jätkille. Mä oon nähnyt YouTube-videon, missä Gideon käveli niiden naamaa, että yritti saa niitä nauramaan, heitti hullua läppää. Mutta joo, ei, niillä ilmeisesti on sellainen työkuva, että siinä ei hirveänä saa niin kuin huumoria heittää siinä työvuorolla ainakaan. Ei saa, mutta tällä Faganilla voi itse asiassa olla jotakin tekemistä sen kanssa, että miksi ne on nykyään niin tuimia ne tyypit ja niin kuin valmiudessa. Nimittäin se ei ollut vaikeaa se tunkeutuminen, koska Fagan kiipesi yöllä nelimetrisen muuri yli, ohitti piikkilangan ja meni sisään avoimesta ikkunasta. Okay. Eli kaveri vaan marssi sinne sisälle. Hän kiersi rakennuksen käytävillä katselle maalauksia sekä syöden juustoa ja keksejä. Se oli pakko olla paukuissa tuo äi. Täytyy olla. No joo, se veteli niitä juustoja ja keksejä ja sitten kävi kössimässä Prince Charlesin työhuoneesta viinipullon. Okei. No, kaveri lähti pois sieltä palatsista ja se oli siinä. Kunnes koitti heinäkuun 9. päivä.
Pelipiip, minä päivänä se kävi siellä? Kuukausi aiemmin, eli 7. kesäkuuta. Mutta kai siellä jotkut valvontakamerat tai jotkut. No menikö niillä kuukausi? Niin kuin? Wikipedia ei kerro, niin kuin, jäikö se kiinni silloin. Ilmeisesti ei. Tässä se ei sieltä muuta hakenut kuin viinipullo, niin ehkä se Charles oli vasta kuukauden päästä ollut siellä. Niin, eihän ne tajuisi yksi viinipullo ja pari keksiä ja juustoahvia, eihän ne tajuisi siitä mitään. Ei, ja se oli yö, kun se meni sinne. Jep. Mutta luulisi, että niin kuin ainakin nykyään Buckinghamin palatsissa ei ole hetkeäkään, milloin 100 turvamiestä ei katon jokaista niitä, ei. Niitä kameraa. Ei varmasti. Mutta heinäkuun 9. päivä niitä kameroita ei varmaan ollut, koska tämä Fagan livahti uudestaan tänne Buckinghamin palatsiin. Fagan. Toisen kerroksen kattotasanteelta. Yksi palatsin työntekijöistä huomasi Faganin, mutta ei osannut pitää häntä epäilyttävänä. Mitä? Koska Fagan kuuleeksi siellä käytävillä niin kuin se tuntisi, että missä se on. Tai tietenkö, se kuuluu sinne. Mässäilikö se taas jotakin? En tiedä, mutta se pääsi vapaasti etenemään niihin asuintiloihin. Rikko yhdestä huoneesta lasisen tuhkakupin ja otti siitä sirpaleen mukaansa. Mitä? Jännitys tiivistyi. Se oli sirpale siis kädessä. Miksi nää otan sitä tuhkakuppia? Riko kämpille. Jos nää murtaudut johonkin, että nää siellä rupeaa rikkoa asioita. No mut joo, se oli sirpale kädessä ja sitten hän lähti kävelemään kohti kuningattaren makuuhuonetta. Ei, kuningatar onneksi kuoli vasta viime vuonna, eli ei tapahtunut mitään pahinta. Kello oli 7.15 aamulla. Fagan meni sinne kuningattaren huoneeseen ja avasi verhot. Kuningatar heräsi, kysyi, mitä ihmettä te teette täällä? Sekä oli siellä. Se oli siellä. Ai, kuningatar Elisabeth. Fagan kirjaimellisesti käveli sinne, veti munchiesit, lähti ulos, tuli kuukauden päästä takaisin, meni vain kuningattaren makkariin, avasi verhot ja herätti sen. Jep. Ei jumalauta, miten tommonen voi olla mahdollista? Mutta kuningatar kysyi, että mitä ihmettä te teette täällä, eli Jonathan voi heittää nyt brittiaksentilla. What the fuck are you doing here, mate? Just näin. Kuulostaa ihan Queen Elizabeth. What the fuck are you doing here, young bloke? Tän jälkeen kuningatar yritti painaa soittokelloa, mutta kukaan ei kuulu sitä kutsua. Mitä? Eli mä en tiedä. Ne ei kuule, kun kuningatar painaa. Niin kuin, mä ymmärrän jossakin vanhainkodissa, jossakin hoidetaan asiat huonosti ja näin ja sen vituutta ja näin ja tälleen. Tai jossakin lasten päiväkodissa joku lapsi huutaa. Tai lentoemäntä ei välttis kuule, kun sä painat sitä. Mutta jos kuningatar kutsuu sua, kun Fagan on teräase kädessä sen naama eessä, niin kyllähän nyt jonkun pitää kuulla se ja tulla paikalle. Mutta anyways, ei siinä mitään. Kuningatar otti puhelimeen ja soitti puhelun välittäjälleen ja pyysi häntä hälyttämään poliisin paikalle. Pelipiip. Pelipiip. Mun on pakko keskeyttää tämä. Eli Fagan tässä välissä, se avasi verhot, miten mä näen tämän tilanteen. Se avasi verhot, sillä on sirpale näin kädessä. Kuningatar sanoi, että mitä nää teet täällä? Fagan ei sano mitään. Kuningatar on silleen, että okei, no mäpä tästä kutsun apua. Se rimpottelee kellaan, kuka ei tuu. Fagan vieläkin vaan seisoo siinä. Se kuningatar, että okei, sori joo, ei tullut apua. Mäpä soitan tuossa mun välittäjälle. Se ei soita suoraan apua, vaan se soittaa väli. Hei, moro, pystytkö välittää jollekin, joka tulisi aattelemaan? Fagan vaan koko ajan seisoo. Miten se kerkee tehdä nämä kaikki toimenpiteet? Se teki, ja se kuningatar otteli 6 minuuttia. Mitä? Ja se Fagan tekee siinä? Mulla ei ole Faganista tietoa. Fagan ihan myssyys, se on varmaan nukahtanut siihen paikkaan. Joo, se on alkanut syömään niitä verhoja. Se kaveri otti 6 minuuttia, siis se kuningatar, ei kaveri vaan kuningatar. Se otti 6 minuuttia ja sitten se oli, että ei hitto, ei tänne ole kukkaan tulossa, niin sitten se huikkasi palvelijalle, joka huomasi sen tilanteen sillä hetkellä. Ja sitten hänen palvelijan avullaan Fagan houkuteltiin läheiseen ruokakomeroon, josta poliisi kävi sitten hakemassa hänet. Totta kai se houkuteltiin ruualle johonkin komeroon. Se on ollut oikeasti ihan myssyys. Siis ja hei, fun fact. Ne goudakimpaleen ja tuulettimen. Mutta tiedätkö, siis, että se niin. Haju, niin se haju tulee sinne käytävään pitkin. Kaveri leijuu. Siitä Fagan aamulla, kun se heräsi sen muistoissa, se leijuu sinne komeroon. Se oli niin myssyys. Siis se oli oikeasti myssyissä. No oliko? Niin, no, kyllä oli. Tuo nyt selittää. Kyllä. Omien sanojensa mukaan hän oli silloin huumaavien aineiden vaikutuksen alaisena. Ja kiinnioton jälkeen hän vietti useita kuukausia psykiatrisessa sairaalassa. Hän ei saanut kuitenkaan rikossyytettä,
mutta myöhemmin hänet on tuomittu 4 vuodeksi vankilaan huumekaupasta. Okei. Okay. Okay. Fagan. Sekä oli Faganin tarina. Se oli Faganin tarina. Siis tämä oli aikoinaan siis iso skandaali. No aika uskomaton jätkä, mutta kyllähän tuosta niinku paistaa, että se oli pakko olla niinku aika helvetin paukuissa. Oli, mutta siis onhan tuo ihan sairas tarina. Mitä nämä Fagan teit? Silleen nämet yliopistoon takaisin seuraavana päivänä luennolle ja ne kysyivät, että Fagan! Että miksi ne olet tehnyt läksyjä? Ja näet silleen, että niin, ja kävin tuossa kuningattaren makkarissa eilen, että ollut kiireitä. Niin. Onhan se ihan sairas tarina. Mut mä koitan kuvittaa mun päässä vaan se, että mitä siinä on tapahtunut siinä huoneessa just sillä hetkellä, kun se on soittanut apua ja muuta. Et siinä on kestänyt kuitenkin se 6 minuuttia ennen kuin siinä on tullut ketään. Et se on 6 minuuttia vaan tuijottanut. Syönyt kynsiä, peukaloita, verhoja. Siis tuo pitäisi julkaista se valvontakameranauha. Niin aivan se olisi ihan vitun iso video. Mutta onko siitä valvontakameranauhaa? No täytyy olla. Kuningattaren makkarissa vai? Niin, ei välttämättä. Mutta siis jostakin käytäviltä. Kyllä meikä haluaa nähdä se Fagani. Tai sitä on varmaan haastateltu. Pitää kaivella jostakin. No joo, se olisi kyllä ihan mielenkiintoinen nähdä. Tuo oli yksi mielenkiintoisimmista, mitä mä kuulin. Michael Fagan. Koska kuningatar Elisabeth ei ole mikään perus silleen tyyppi. Joo, että ei tosi. Yhdysvaltain presidentin ohella se on niinku maailman hallitsijoista niinku semmoinen ykkönen ja tunnetuin. Jep. Siis on se ihan absurdia, että kaveri on pystynyt vaan menemään sinne. Niin, että nämä hiipisit eduskuntataloon tai johonkin niinku herätät Sanna Marinin unilta, niin se on niinku hullu tarina. Mutta siis, että sä teet kuningatar Elisabetille sille, että nämä avaat verhat ja sille, että moro. Ihan se ihan sairasta. Se on ihan sairasta. Kaikki, se on sairasta. Kaikki pisteet Faganille tosta kyllä. Joo. No onko Ollilla vielä jotakin lisää? No mulla on täällä mulla on tämmönen aihe kuin Matrix-puolustus. Okei, okay, anna tulla. Enää viitti! Joo. Eli tämä Matrix-puolustus on niinku laillinen puolustus, joka perustuu, no, Matrix-elokuvaan, jossa, no, te tiedätte, todellisuus on simulaatiota ja maailma uskotaan olevan vähän erilainen kuin mitä se sitten oikeasti on. Ja tämä nyt liittyy siihen, että jos on keissi, missä joku on tehnyt jotakin, mitä ei saisi ehkä tehdä, tästä niinku syytetään jostakin murhasta esimerkiksi. Niin meinaatko sä puolustuksella niinku oikeustieteellistä puolustusta? Kyllä. Joo. Ja periaatteessa tämä menee sille, että puolustettava, joka käyttää tätä taktiikkaa, väittää, että hän on tehnyt niinku rikoksen, koska hän uskoo olevansa simulaatiossa. Että mä tappasin suttu sänkyyn ja mä väittäisin, että mä en ole tiennyt tästä, että se oli simulaatio. Hei, mutta toi kyllä kuulostaa siltä, että toi ei ole välttämättä se paras puolustus. Niin, no sä vältät vankilan, mutta sä oot mielisairaalassa loppuun. Jep. Kyllä. Eli puolustettava voi väittää, ettei hänen tarkoitus ollut koskaan niinku tappaa uhria, koska sen uskoo olevansa siellä simulaatiossa. Mutta oli se puolustettava siellä simulaatiossa tai ei, tätä tekniikkaa on siis käytetty ennenkin, jonka seurauksena syytetty on sitten lähetetty mielisairaalaan sitten vankilasijasta. Että jos mieltää mieluummin sitä mielisairaalaa kuin vankilaa, niin sitten tämmöistä temppua on tehty. Tämmöinen henkilö kuin Tondalyn Anslew Ohiosta oli käyttänyt tätä taktiikkaa sen jälkeen, kun oli ampunut hänen vuokraantajaa päähän. Heinäkuussa 2002. Oi. Ja se on aina paha. Ja se sitten loppujen lopuksi niin Pännihämmeri sanoi, että hän on syytön. Mitä? Joo, sen takia, koska hän oli niinku hullu. Insanity. Niin, eli se joutui sinne mielisairaalaan. Niin, aivan. Sä pääsit syyn takeettomaksi. Niin kyllä. Joo. Mä en tiedä, tässä ei kerrottu, että kauanko se on ollut siellä mielisairaalassa, että onko se sitten ollut niinku pitkä kakku. Mutta tapaus on tuokin. Ja sitten oli tämmöinen kuin Vadim Mieseges. Kyllä, kuulitte oikein. Vadim Mieseges. San Franciscosta kertoo poliisille tämmöisestä Matrix-tarinasta sen jälkeen, kun se oli
palotellut hänen vuokraantajan. Mikä se niissä vuokraantajissa miksi aina vuokranantaja? Ne pyytää vuokraa, koska sä olette itse kirjoittanut sopimuksen, niin sanotaan, että sä maksat vuokran kerran. Että ne voi ruveta sen jälkeen palottelemaan tai ampumaan niitä, jos ne pyytää sitä rahaa. Ei, mutta voisiko olla, että ne vuokraantajat on tullut omilla avaimilla sinne kämppää? Ei. Ei tai muuta vastaavaa. Niin, en niin kuin yritä puolustella, mutta niin. Jotakinhan tuossa on tapahtunut. Niin, tai sitten se on ollut vaan se hullu. Se voi olla, että se on oikeasti vaan se. Niin, jos nämä palottelet, niin se on aina vähän ekstra kuitenkin. On se. Joo, sitä ei otettu sinne oikeuteen edes, että se, se oli niin kuin, se sanottiin, että hän on mielihullu, että tämä kaveri on turha tuoda tänne oikeuteen edes. No, sitten on pari muuta esimerkkiä vielä. On tämmöinen kuin Joshua Cook, jonka asianajat oli menossa hänen niin kuin puolustukseen tuossa 2003, siitä kun hän oli tappanut hänen adoptiovanhemmat. Joo, miksi sä naurat siellä, kun hän sanoit, että on tappanut adoptiovanhemmat? Kuka tämä nauru? Millä soundbiteilla kuuluu naurua? Se kuuluu tiedä, varmaan sun päässä. Hei, editoi vaikka lisätä tuohon vähän nauraa, koska mä en halua vaikuttaa mielisairaalta. Niin, mutta nää haluat muut ajaa bussi alle. Kyllä. No niin, what do you mean? Jatketaan. What do you mean, Ziggy, että se tappoi omat vuokravanhemmat? Joo. Mitä nää just sanoit, Joona? Vuokravanhemmat. Ei kun joku toinen siis tappoi omat ei Joona, tämän. Siis hei, Joona on kyllä nyt tehnyt jotakin ihan omia tapposuunnitelmia, kun tulee lipsahuksia tuolta. Adoptiovanhemmat. Ei vittu. Joo, siis se. Vadin mies, ja Joshua Cook oli eri kaverit. Joshua Cook tappoi omat adoptiovanhemmat. Mm. Mä haluan vaan varmistaa, Joona, että ette sä niinku, eihän sulla mitään ei sun anoppia ikinä kohtaan. Ei ikinä. Mikä on anoppi? Se on niinku, onko se vaimon äiti? Okei. Okay. Mä haluan, että se on ovenkahva. Se on knob englanniksi, eli kahva. Mutta agnob, niin kuin anop. Agnob. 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 En mä aina varma, miten anoppi määritellään, mutta niin mä oletan. Joo, näin se on. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, oli tämmöinen kaveri kuin Lee Malvo. Ja hän osallistui tämmöisiin sniperi-ammuntoihin, mm-hmm, jossa oli 30 uhria vuonna 2002. Hetkinen. Miten sä kerrot tuon asian? No, että hän osallistui tämmöisiin sniperiammuntoihin. No osallistui. Ei se ole mikään tapahtuma. No en mä tiedä, oliko hän se. Hän ampui sniperillä 30 ihmistä. No ehkä. Ne osallistui mihinkään tapahtuma. Ehkä se oli hänen mielestä. Ei se ole mikään Facebook, tiedätkö, osallistuu. No sille, niin. Lee Malvo osallistui. Facebook. Ja Mimmi sanoo kotona, että hei, hyvä, että sä käyt näkkiä ihmisiäkin välillä. Joo, mä käyn tuolle. Ei saakeli. Vittu Lee Malvo. No niin. No, mutta mä kerron tämän suoraan, miten tää on täällä Wikipediassa, enkä niin, että miten minä sanoisin. No, mutta hei, jos se siellä on silleen, niin sit se on niin. Wikipedia on paras. Se niin, se ei välttämättä ollut ainoa osallistaja, se saattaa olla oikeasti joku eventti. Niin. Jep. Joo, just näin. Että se niinku participated. Kyllä. Että sillä saattaa olla jotakin muitakin tässä tapahtumassa. Ja tässäkin oli tietenkin referenssejä tässä tapahtumassa sitten tähän Matrixiin. Hän oli joutunut sitten vankilaan kuitenkin, ja hän oli jättänyt tämmöisen kirjeen, jossa hän oli kirjoittanut, että free yourself from the matrix, ja sanonut kaikille FBI-agenteille, että kattokaa se elokuva, sitä haluatte mua ymmärtää. Et siinä on katsottu elokuvaa ja otettu vähän liikaa vaikutteita ja alettu pistää jengiä niin kuin palasiksi. Oi oi. Joo, mutta siis tämä on, Matrix-puolustus on periaatteessa niinku tapa, mitä ollaan käytetty, että ollaan päästy niinku vankilasta. Niin onhan tuo niinku hyvä pitää silleen niinku takataskussa tuo tekniikka, ihan vaan jos teikö päätyy tekemään jotakin tuommoista. Niin ja näyttää vähän huonolta, että nyt ei ole mitään keinoja, niin sitten vettää tuommoinen kortti. Nykäistä se Matrix-kortti, niin. Niin. Mielenkiintoinen. Joo. Joo, sehän on ollut ikuiset ajat tavallaan se, että koitetaan vähän niin kuin saada hullun papereita, että joutuisi istumaan saman tien, tai et saisi sitä mahdollisimman pahaa tuomiota. Mutta en ole kuullut kyllä, että niin kuin ihan tuonne Matrixiin asti vedetään sitä. Että yleensä se on, että niin kuin simppeleimmistä, niin kuin vaikka humalasta,
tai huumeista tai jostakin, että en ollut tiedottomassa tilassa tai niin, tiedollisessa tilassa. Mutta ihmiset ei ehkä ajattele, että se on niin hullu olla hullu. You know what I'm saying? Tiedätkö? Meillä esimerkiksi, kun mentiin armeijaan, niin kyllä siellä aika paljon tyyppejä otti niin kuin hullun papereita ihan vaan, että niin, ei tarvitse mennä. Niin kuin, että ne mielellään meni kääriin itsensä sitten mattoja ja alkoi huutamaan jotakin sairasta. Ja kyllä, sitten ne oli niin kuin hulluja, mutta se ei heitä haitannut. Niin. No, tapansa kullakin ei siinä. No se on justiinsa näin. No, nyt on kuultu vähän niin sanotusta lentoonnettomuuksista ja Matrix-puolustuksesta ja mä en edes muista, mistä konsta kertoo. Michael Fagan. Fagan. Huhhuh. Ja kiitoksia tästä jaksosta. Siinä oli paljon faktaa yhteen jaksoon. Seuraavat faktat kuulette taas viikon päästä Imus Plus Prosta. Nähdään siellä. Kiitos, hei.